No niin, ratamestari Pekka Aaltonen. Täällä ollaan Jokimaalla lauantai-aamuna. Ja vähän haasteita taitaa ratamestarillekin heittää, että oli yöllä 10 astetta pakkasta. Niin mitäs tämä nyt sitten tarkoittaa radan hoidon kannalta? No siellä on routaa alla. Tässä nyt on irtokerros päällä, mutta että routa on alla, että kovin syvälle ei uskaltanut pehmittää sit, että sen ei olisi sitten liian pehmeä taas pinnaltaan irtonainen, että siitä ei saa sitten minkäännäköistä pitoa siitäkään. Eli mitä tässä päivän aikana nyt sitten tehdään muuta kuin seuraillaan, että mihin tämä keli tästä taittuu? No ei tässä oikeastaan ole mitään. Ennusteissa on 1-2 astetta plussaa, aurinkoa. Se ei pohjaa sulata, se pinnan kostuttaa ja se ei muuta siitä saa aikaiseksi sellaisen lämpötilan, vaikka aurinko paistaakin. Eli sellaisia talvisia olosuhteita kohti mennään. Mitä sä arvelet sitten, jos pohja on jäässä ja piikillä on pintaa pehmitetty, että pystyykö ilman kenkiä tänään laskemaan? No en mä ainakaan suosittelisi. Hyvä. Kiitos.